Ja jätkät nyt sitten niinku kaukalossa oman pelin kautta. Mun paikka on tässä näin. 3 erää täysillä. Tsemppiä jätkät. Eiköhän me tästä saada rakennetuksi ihan tommonen kokonainen konsertti. Tää on meidän peli ja tää on meidän konsertti. Tänne käyrätorvet, ne on täällä tavan mukaan. Jaksaa! Ja uskoo omaan tekemiseen! Ja teidän joukkue tulee katsomon puolelle, tulee tänne sitten eturiviin koko edustusjoukkue istumaan. Täällä pitää käyttäytyä hienosti ja soittaa kunnollista musiikkia. Kilpisydän soi jälleen kesäkuussa. Kuopion kaupungin orkesterin tähtisolistena Marko Hietala ja Marjukka Teppo. Nähdään Kuopion musiikkikeskuksessa! Pelimiehet, pelimannet, pelileidit, kaikissa kielissä paitsi suomen kielessä soittaminen ja pelaaminen on sama sana. Kuopion kaupungin orkesteri ja Kalpa haluavat tarjota kaikille yhteisesti sopivan konsertin, jossa on laidasta laitaa ohjelmistoa niin nuorille kuin vanhoille, niin suomalaista romantiikkaa kuin rockiakin. Tervetuloa kuuntelemaan, ja on siellä filmimusiikkiakin.